Miten unta oikeasti tutkitaan? Uni on kuuma peruna niin terveydenhuollossa kuin ihan kuluttajatasolla. Mutta miten sitä unta oikein tutkitaan? Uni on bisnestä ja olette varmaan huomannut, että on paljon tullut kaikennäköisiä laitteita, härpäkkeitä, mitkä sanoo, että näillä sinun untas pystytään tutkimaan. Uni on fysiologiaa. Ja nyt pitää aina tiedostaa se, että mitä kyseinen laite aina tutkii. Jos laite tutkii lämpötilaa, sykettä, sykevälivaihtelua, niin mitä se mittaa? Niin se mittaa nimenomaan lämpötilaa, sykettä ja sykevälivaihtelua. Ne ei tutki unta. Unen tutkimukseen tarvitaan aina aivosähkökäyrää. Se, mitä nyt pitää pitää mielessä, niin pitää osata erottaa, että mikä on lääketieteellistä toimintaa ja mikä taas on hyvinvointiin liittyvää. Ja jos laite tutkii nimenomaan lämpötilaa ja sykettä, niin silloin me ollaan hyvin vahvasti hyvinvointin puolella. Niiden tutkimusten perusteella ei voida muuta sanoa kuin se, että onko yöaika levoton tai levollinen. Me ei voida edes sanoa sitä, nukkuuko ihminen. Koska jos menet sänkyyn ja menet makuulle ja olet paikallaan, siinä syke laskee. Laitteet ei tunnista, että olet unessa vai ei. Unen tutkimus, eli puhutaan laajasta unitutkimuksesta, niin sen kaikkein keskeinen osa on aivosähkökäyrä. Sen perusteella nähdään kiistatta, nukkuuko ihminen vai ei. Siinä me nähdään se unen rakenne, eri unen vaiheet, kuinka paljon ihminen yöllä havahtuu hereille itsensä tietämättä ja myöskin se, että onko siellä univajetta. Eli tärkeä on tietää aina, että mitä mitataan ja ihan maalaisjärjellä miettiä, että onko sillä mittaustavalla mahdollista saavuttaa se, mitä sen laitteen valmistaja lupaa. Useimmiten ei. Ja kyllä se, kun mennään lääketieteeseen ja sen uniongelman etsimiseen ja muuta, niin kyllä silloin pitää myöskin ne taustat olla lääketieteellisesti perusteltuja. Ja unen tutkimisessa niin nimenomaan silloin, kun halutaan tutkia, mikä ihmisen väsymyksen taustalla on tai unen ongelmana, niin silloin ainut vaihtoehto on laaja unitutkimus.